Jyrki Katainen esiintyi Seinäjoella kahdessa roolissa, puolueensa puheenjohtajana ja valtiovarainministerinä. Hoitohenkilökunnan palkka-asiassa hänen viestinsä oli selkeä. Me emme ole pettäneet emmekä petä koulutetuille naisille annettua lupausta. Tämä on kokoomukselle kunnia-asia, jonka puolesta tulemme jatkamaan työtä. Me haluamme, että koulutusta arvostetaan myös palkkauksellisessa mielessä ja että kunta-alalle riittäisi tulijoita myös jatkossa. Kataisen mukaan kokoomus ei ole koskaan luvannut euromääräisiä korotussummia, vaan koulutettujen naisalojen palkkatasa-arvoa pidemmällä tähtäimellä. Tämä on lähtenyt liikkeelle käytännössä Iltalehden kyselystä, jossa kysyivät, että pitäisikö hoitajille antaa 500 euroa lisää. Ja kokoomus sanoi, kun oli vaihtoehtoinen kyllä tai ei, vastasi kyllä ja totesi, että tämä saavutetaan useammassa palkkaratkaisussa. Näiden arvioiden, tämän päivän arvioiden mukaan tähän tarvitaan noin kahden palkkaratkaisun aika. Puheenjohtaja Katainen vakuutti puheellaan ainakin oman väen, myös terveydenhoitoalalla työskentelevät. Mun mielestä on täysin epärealistista kuvitella, että se voitaisiin yhdellä nostolla tämän enempää nostaa. Tuntuu siltä, että sairaanhoitajat on valmiita nyt, jollakin tuntuu taustalta, että valmiita lakkoon, mutta minä henkilökohtaisesti olisin sitä mieltä, että lakkoon ei kannata ryhtyä. Opposition vaatimaan 600 miljoonan euron lisäpanostukseen kuntien sosiaali- ja terveydenhuoltoon Kataisella oli yksiselitteinen kanta. Vasemmisto-opposition esitys tarkoittaisi sitä, että valtiontalouden tasapaino heikkenisi merkittävällä tavalla ja se vaarantaisi Suomen talouden vakauden.